Hyvää päivää. Tämä on Kalpa TV. Joukkueen ykkössentteri Jaakko Rissanen teki 2 vuoden jatkosopimuksen. Kiitos ja onnittelut. Kiitos, kiitos. Tosi hyvältä tuntuu kyllä, että ehdottomasti niin kuin mukava on kyllä jatkaa täällä, että pari mukavaa vuotta nyt tai 1,5 vuotta ollut tässä ja sitä aikaisemminkin oli monta mukavaa vuotta, että tosi innoissani on kyllä, että saan täällä jatkaa. Sopimus syntyi jo näinkin hyvissä ajoin ennen edellisen päättymistä. Ilmeisesti oli aika helppo päätös jatkaa kotiseurassa. No joo, kyllä Suomessa kun jatkaa, niin kyllä niin kuin täällä ehdottomasti ykkösvaihtoehto oli, että saanut paljon pelata ja kotikaupunkia viihtynyt kyllä kaikin puolin niin kuin tosi hyvin ja mennyt kaikki hyvin, että ehdottomasti oli kyllä helppoa. Totta kai niin kuin ulkomaille nyt tavoitteet on, mutta vielä en ole ikävä kyllä niin hyvin pelannut, että sinne olisi ollut mahdollista, että tämä oli niin kuin paras paikka kehittyä vielä sen verran pelaajana, että olisi sitten joskus mahdollista sinne lähteä. Kalpalla on nyt uuden projektin 2. kausi menossa. Onko semmoinen tunne aidosti, että täällä voi myös voittaa? No kyllä, totta kai. Että kyllä sekin vaikutti, että jos oltaisiin viime kausi tuolla pohjalla seilailtu ja tämäkin vielä huono lähtö saatu, niin ei tietenkään olisi niin kuin näin hyvillä fiiliksillä voinut jatkoa tänne tehdä, mutta totta kai, että hyvää touhua tuossa on päällä ja nytkin ollaan varsinkin viime aikoina tosi hyvin pelattu, että kyllä mä uskon, että meillä on mahikset käytännössä ihan mihin vaan. Olet Vuorelan kaukalon kasvatti, sieltä ovat tulleet myös muun muassa Jokisen Tommi, Kukkosen Mikko, Kiiskisen Tuomas. Olette pelanneet täällä jo aikanaan yhdessä. Laitatko nyt heille viestiä, että kun sopimukset päättyvät, niin ei kun takaisin ja vanha jengi kokoon? No pitää ehdottomasti laittaa, että Kisulle on varmaan turha laittaa, että jos sen tänne hommaisi, niin pitäisi laittaa muutama ja sitten pihalle, että rahat riittäisi, mutta Kukolle ja Joksalle ehdottomasti, että viimeksi silloin kun itse Saipasta lähin ja en saanut Joksaa houkuteltua mukaan, että pitää ehdottomasti nyt kokeilla uudestaan, että mitä mies sanoo ja jouluna oli puhetta, että pidetään kavereiden saunailta, niin pitää härskiäkin kysästä, että jos sillä olisi halua tulla takaisin, että näkisin kyllä, että se varmaan tuohon meidän rosteriin mahtuisi pelaamaan. Lopuksi vielä, mitä ajatuksia, terveisiä haluat kannattajille lähettää? No hieno tunnelma on ollut nyt viime aikoina peleissä ja tosi kivaa ollut tämä 1,5 vuotta tässä taas mukana olla, että jatkakaa samaan malliin ja tulkaa hallille vielä isoimmin joukoin, niin saadaan hienoja tapahtumia, niin kuin oli muun muassa toi Samin juhlapeli tuossa, että yritetään yhdessä luua semmosia samanlaisia tapahtumia vielä lisää. Jaakko on ykkössentteri, pelannut pistepäräottelutahdissa, oma kasvatti. Kommentit uudesta sopimuksesta? No meille erittäin iso ja tärkeä sopimus. Ja hän on ollut äärimmäisen iso pelaaja tänä vuonna ja oikeaan suuntaan urallaan menossa. Että iso juttu meille. Voiko sanoa, että tämä aloitti ensi kauden joukkueen sopimusneuvottelut? No meillä on aika hyvin runkolla muutakin kasassa. Että totta kai niin kuin ensimmäinen asia meillä oli, että me tarvitaan ykkössentteri. Ja nyt Jasu on saatu kiinni laitettua ja on hyvä hänen ympärillä lähteä joukkuetta rakentamaan. Viime kaudella Kalpa päästi vähiten maaleja liigassa. Tällä kaudella tahti on jatkunut. Puolustus on jo lähes kokonaan sidottu ensi kaudelle. Samoin Kilpeläinen ja nyt Rissanen. Ajankohtaan nähden taitaa näyttää aika hyvälle. No perusrunko on kyllä, tai se kivijalka on kasassa. Ja nyt vaan ehkä sitä hienosäätöä just lähdetään katsomaan, että mitä markkinoita on ja mitä tuohon joukkueeseen mahdollisesti tarvii sitten. Ja ihan rauhassa mennään. Meillä ei mikään hätä tosissaan nyt ole. Että hyviä parivalikoita löytyy, mihin lähtee vaan sitä 3. linkkiä ja lenkkiä hakemaan sitten ja rauhassa eteenpäin. Onko näin, että tämän kauden joukkue on valmis helmikuun puolivälissä ja ensi kauden joukkue on valmis vuoden päästä siitä? No kyllähän siinä aina voi elämistä olla, mutta nyt on aika rauhamaassa ollut ja nyt on aika lailla vaan sitä kartoitusta ensi kautta ajatellen ja nykyjoukkue pystyy nyt yhtä lailla näyttöjä antamaan ja niin kuin sanoin, että rauhassa eteenpäin mennään.